12 point goes to Finland. Yeah! And finally, 12 points goes to our neighbors, Finland. Kiitos Ruotsi. Musta tuntuu, että onko tämä totta vai just näin. Finally, our 12 points go to Finland! Suomi 10 pisteen kaulalla ensimmäisenä tällä hetkellä. Congratulations Finland! What do they say? Kiitos. Tämä on aivan uskova. Katsokaa Mr. Lordi. Siellä nauttii jo. Melkein voitto savu. And finally, 12 points go to Finland! Kiitoksia. Kaikki naapurimaat on ollut erittäin mukavia. Ihanaa. 12 pistettä, ties kuinka monelta maalta jo tähän. Ja kuinka monta kertaa. And finally we give 12 points to Poland. I'm just kidding. To That's not possible, you know that. Taisi kaveri sanoa Suomi jo. Goodbye. Dobra noc. 12 pistettä Suomelle! Kyllä meni! Mahtavaa, mahtavaa! Kerta kaikkiaan mahtavaa! Kiitos aivan Puola! Kiitos myös Puola! I came back empty-handed. Se on tuli nyt. And 12 points go to... Kuka? Finland! Kaksi puhutaan tästä välillä! Se oli suomalaista kuudesta, mutta on pakko. Tää on 12 pistettä kuudennen kerran Suomelle. Kiitos Iso-Britannia. Ei. And our 12 points go to Finland. Kiitos Islanti. Mahtavaa. 12 pistettä ties monennen. Oliko 7. kerta jo. Suomella järkyttävä määrä pisteitä. Mitäs tilasit? Katsokaa Suomen maailmanpaikka ja ei pysy penkissä myöskään meidän. Siellä näkee pojat. And 12 points go to those beautiful, gorgeous, sweet-looking creatures. Sieltä tulee. Yes! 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 Kiitos, Kreikka! Suomelle. Kiitos, Kreikka! Paljon meillä on pisteet. 24 tai jotain. Pistettä on. Ja se tarkoittaa sitä, että Suomi on tehnyt Eurovision pisteennätyksen. Yes! Yes! Se on eniten pisteitä ikinä. Tää on niin hienoa! Tää on niin hienoa! Tää on niin hienoa! Katsokaa! Siellä on Mr. Lordi kuvissa! Torilla tavataan! Tavataan hyvät ihmiset! Juhlat ovat valmiina alkamaan! Kännykästä tekstiviestiä tulee niin paljon tuttavilta ja kavereilta, että nyt ei ehdi edes kaikkia lukemaan. Onneksi olkoon Suomi!